Niin, eli perjantai kuljetuspäivä. Käytiin jo eka paikka viemässäkin ja tyhjennetään sieltä jo tavaraa pois. Ja tänään näytti ihan suht täydeltä päivältä ajallisesti. Ja tänään pitäisi vielä jossain kohtaa kerätä sitten videoeditoimaan viime viikostakin. Ja ei saisi laiskotella ja olla vapaapäivillä. Sitten tulee kiire aina. Mutta tosiaan perjantai jatketaan tästä. Semmonen setti tuli tänään sitten loppupäivälle matkaa. Siellä on taas sohvaa, sitten ruokapöydän tuoleja ja sitten mallituoleja myöskin. Niidenkin toimitus onnistuu totta kai. Ja jotain TV-tasoa ja ruokapöytiäkin siellä takana. Et kaiken näköistä tänäänkin saadaan viedä asiakkaille. Jaahas, sitä ollaan Naantalissa tavaroita tiputtamassa. Tai ei viittiin näin niin kuin ihan konkreettisesti tiputtaa, vaikka laadukasta tavaraa onkin, niin kaikella rajansa siinä sitten. Vielä muutama paikka ja sitten olisi tää päivä Purnukassa. Kello on nyt 4:30 suurin piirtein. Niin. Tosi kiva mun mielestä ainakin. Jaha, ja myymälässä taas se on lauantai. Mä päivää muistin tulla sentään töihin, niin se riittää kaiketi. Ja olisi varmaan hyvä, että tekisikin jotain järkevää. Siitä läppäri auki ja se videoeditoiminen jäi vähän, niin jos siitä aloittaisi, sitten katsoisi vähän, että mitä tänään pitäisi saada aikaiseksi. Ja nyt toki viikkokin vaihtuu, niin mitä kaikkea pitää olla maanantaiksi valmiina. Ainakin länderi ensi viikon kamppiksille. Ja sitten tulee marraskuu. Vaihtuu ensi viikolla. Jos me ihan täysin väärässä, sekin on mahdollista. Mutta semmoista. Jos koneen äärellä koittaisi saada mahdollisimman paljon aikaiseksi. Ja tässä kello on 2:30 suurin piirtein ja yhtäkkiä tulikin 1 miljoona asiakasta samaan aikaan. No ei ehkä 500 000, mutta kuitenkin. Niin taas huomiona se, että kun sohvia hakee, niin kannattaa satsata kerralla siihen, ettei tarvitse 2 vuoden päästä hakea uutta. Ja yksi hyvä esimerkki, että mihin kannattaa satsata, niin on Finsofien studiosohva. Niitä löytyy paljon eri kokonaisuuksia, eri kankaita, kaiken näköistä, eri syvyydet, eri täytteet, muuta. Ja hyvä esimerkki siitä, että kuinka paljon pystyy niitä sohvamalleja muuttamaan, on esimerkiksi, että tässä on kulmasohva, se on studio. Ja sitten jos otetaan tästä vierestä, niin tää on täysin sama sohva. Mutta siinä on vähän tehty pieniä muutoksia, niin se näyttää aika erilaiselta. Ja sitä varten me ollaan täällä, niin osataan kertoa, että mitä pystytään muokkaamaan ja mikä olisi paras just sulle. Tervetuloa. Se on sunnuntai. Kävin hakemassa aamupalan. Ei vitsit sikseen. Toivotaan tänäänkin on porukkaa niin kuin eilenkin. Ja vähän sateista, mutta mikä sen parempaa tekemistä sateisena päivänä, kun tuolla hakemaan itselle uudet kalusteet, niin täällä me ollaan just teitä varten. Aika hyvä mun mielestä. Hyvä juttu. Et tarvitaan huonekaluja ja me niitä kyllä myydään. Eri kuin palapeli. Oikein hyvä. Joo, se oli vähän semmoinen hitaamman puoleinen päivä näin omalta kohdalta. Niin mitään en sano aikaa, mutta ehkä jotain kuitenkin. Se on silleen, että jos koko ajan tekee jotain, niin aina se vähän edistyy, vaikka se semmoinen fiilis oiskaan. Huomenna taas jatketaan maanantaina uudella innolla uuteen viikkoon, niin sillä fiiliksellä kun menee, niin varmasti saa enemmän aikaa kuin sillä fiiliksellä, että eihän tästä tuu mitään. Eikö se ole just näin? Jaha, ja se olisi sitten maanantai uusi viikko käyntiin ja kesäisissä merkeissä niin kesäkalusteita.
Ei nää on tämmösiä kalustesuojia. Niin se on vähän pidennetty käyttöikää kesäkalusteille. Näitä löytyy aurinkovarjoihin, löytyy sohviin, ruokapöytiin, vähän kaiken näköisiä. Ja suurinta osaa vielä varastosta, niin saa nopsasti matkaa, jos tarve on. Ja taas niin älkää keskittykö noihin. Semmoista ääneen aloin miettimään, että mitä huonekalualalla ei ole. Ja en tiedä, onko oikeastaan muillakaan aloilla verkkokaupan kehityksen kannalta. Eli olisikohan se lisäarvoa, jos mietitään, kun arvokasta ostosta ostaa verkkokaupasta, niin se olisi mahdollisuus tämmöisen niin kuin varakäynti, virtuaalikäynti tai joku myymälässä. Et ei tarvitsisi tulla tänne asti ja silti pystyisi tutustumaan tähän laajaan valikoimaan ja saisi kysymyksiin vastauksia heti ja pystyisi myyjänä sit ohjaamaan, että jos joku näyttää hyvältä, mutta siinä ei joku täsmää, niin pystyisi heti jeesaamaan. Ja ehkä helpottaisi vähän. Sitten myöskin, jos ei ostopäätöstä halua tehdä verkossa, niin sitten tietää kuitenkin, että tuote löytyy, että mitä haluaa. Ja kamerat on niin hyviä, että se ei juurikaan muutu siitä sitten silmän ja iPhonein kamerankaan välissä, että miltä värit ja muut näyttää ja varsinkin muotoilu, niin sen sitten tekee paremmin. Miltä se näyttää sieltä sohvan takaosasta tai minkälaiset jousut jossain on tai mitään muuta tämmöistä, niin mä en tiedä. Tuli tämmönen mieleen. Jos on joku mielipide, niin otan mielellään vastaan, niin pystyy taas vähän sparraamaan ideaa niin sanotusti. Kupponen kuumaa siitä ja toimiston perukoille loppupäiväksi. Niin, hyvä juttu se. Ja hyvää iltapäivää. Se on 4:30. Maanantai mennyt nopeasti päivä siinä mielessä, että se onkin yhtäkkiä jo sen puoli 5. Ja seuraavaksi sitten ollaan vähän sydyllisesti aikataulu myöhässä, mutta seuraavaksi olisi tarkoitus saada kaikki somet laitettua. Pinterestin mä sain, mutta sitten kaikki muut. Ja sitten pitäisi vähän video laittaa esimerkiksi kehittää verkkokaupan etusivun chatbotin alareunaan video. Kaiken näköistä sitä tekeekin, mutta se on vähän ehkä väärässä ajassa tällä hetkellä, kun se on kesäkalusteisiin liittyvä, niin se olisi varmaan hyvä muokata. Mutta joo, seuraavaksi vähän somepäivityksiä. Ja se on joo, taisinkin itse asiassa jo sanoakin. En mä tiedä sanoinko mä. Tiistai se on ja myyty loppu päälle. Siihen. Se jatkaa matkaa. Myymälästä katsottuna pohjoisen suuntaan. Ja sellaista kello on nyt sen noin 1. On kiva hommaa, kun ei verkko toimi. Ei puhelimessa eikä sitten toi reititin, ellei ole langallisena, niin sit kun tietokoneella koittaa tehdä jotain, niin se on vähän haastavaa. Vaikka on kärsivällinen, niin ei ole ihan niin kauan aikaa ja odotella, että kaikki lähtisi toimimaan. Täytyy sitten tehdä jotain muuta. Kuitenkin jotain. Kun tekee vähän, niin se on aina eteenpäin. Silleen mä sanoin viime viikolla muistaakseni. Jaha, joo. Ruokapöydän tuoliuutuuksia. Kuten siitä video, ja katsotaan, jos sais vaikka jonnekin someihin sen rovikon uutuuksia tosiaan. Taisi olla nyt nämä 6 tuolia tälle syksyyn nyt sitten. Ainakin myymälään esille, ja melkein kaikki tulikin, mitä rovikolta tuli. Toki ei ihan kaikissa väreissä saada, mutta nekin kaikki värit on silti nähtävillä, kun aina jotain kalusteet on sillä värillä. Ui, veidas tippuu, mutta ei onneksi ollut lähelläkään. Joten joo. Koko ajan vähän uusia tuotteita, nytkin tuli pari uutta sohvamallia. Niin ihan jees. Voidaan nekin katsoa joku päivä, kun kerkiä muistaa. Ja se on onko? On se. Tai se on keskiviikko. On se keskiviikko. Joo.
itse asiassa, mitä se kello on, joku 10 kohta. Mutta sanoin eilen siinä lopussa, että oli tullut pari uutta sohvamallia. Katsotaan ne tästä alkuunsa. Elikkä tänne jonnekin ne tuli. Täällä pyöriteltiin niin paljon eilen. Olin itse asiakkaan kanssa. Nyt tää on itsellekin ihan uusi myymälä. Tällainen sohva tuli. Oikein muhkea ja erittäin hyvä istua. Meillä on ollut tästä suora sohva aikaisemminkin nyt. En tiedä minne se on mennyt. Mutta kotimainen Kelo sohva Unikolta. Ja sitten tuli sama suora sohva myöskin sitten esille. Tyylikkäät kankaat näissä molemmissa. Ja tämähän on näköjään mennyt ihan ympäri kokonaan tääkin alue. Ja semmoset ja niin kuin näkyy, niin ei ole vissiin eilen ihan aika riittänyt sitten, kun vähän jäänyt kesken, mutta niin tuolla. Mä näytän senkin tästä sitten samalla. Eli nuo äskeiset mallit oli Keloja ja sitten täältä löytyy vielä tää pisin pätkä, eli 252 on kokonaisleveys. Oikein tyylikäs. Näinkin saadaan kankaat sitten mitä vaan. Voisin jollekin myydä nää baarituolit. Täällä on ainakin 2 tai 4 kappaletta. Niin voisin ne myydä, kun on ollut täällä noin 37,5 vuotta. Niin voisin ne myydä. Tarjoa hinta ja katsotaan sitten. On tää toki paljon muutakin kaiken. Sitten siellä on lamppujakin vielä. Ja lätkämaali. Nyt on pieni, ettei työt vaan lopu, niin meillä on ollut siis ruokapöydän tuolit silleen, että ne on kaksittaispakattuna. Rovikon tuolit. Sen takia ne tulee paketeissa 2 tuolia per paketti. Ja sitten se on meillä ongelmana, että se näkyy. Me on pakko lisätä ne sillä tavalla myöskin verkkokauppaa. Ja sitten se hinta on ollut kaksinkertainen ja sitten Googlesta totta kai näkyvyys kärsii, kun ollaan niin tuplat kalliimpia verrattuna samaa tuotetta myyvää kilpailijaa. Niin saatiin siihen pieni ratkaisu, mikä ei ihan toimi kunnolla, mutta silleen, että minimiostomäärä 2 ja hinta on sitten oikee. Tai 2 paketeissa minimiostot. Ja sitten siinä on vaan se, että kun ne tuotteet on jo tehty, jokaisen päätuotekortti ja sen alta löytyy värit, niin ne kaikki muokata ja kaikki tekstit ja kaikki hakusanat ja muut. Siinä mielessä toi URLi pitää myöskin muuttaa ja sitten se taas etsii itsensä uudestaan tonne hakukoneisiin, niin onneksi työt ei lopu. Tämmönenkin pitää tehdä hakkukonehommat niin, ja asiakas niin tietyllä tavalla, että hakukoneessa toimitaan paremmin ja sitten asiakas löytää paremmin sen, mitä se etsii. Tämmöisiä pieniä juttuja, niin käy aika pitkäksi. Se on torstai ja kello on noin 9, ehkä vähän alle ja koneen ääreen. Jatketaan siitä, mihin viimeksi eilen jäätiin. Ja semmosella eteenpäin. Läppäri siihen ja eteenpäin. Juurikin näin. Yes. Siitä lähti sohvapöytä jatkomatkaa. Ja tuli huomiona, että semmonen sohvapöytiä on paljon, mutta pääasiassa ehkä tommosia pienemmän tyyppisiä, mutta meiltä löytyy sitten tämmösiä isompiakin vaihtoehtoja. Ja tuolla on itse asiassa yksi tyylikäs uutuus. Eli jos tarvii tämmösen niinku sohvapöydän, mikä oikeesti nitoo sen kokonaisuuden yhteen, niin semmosia löytyy myöskin. Tätäkin löytyy eri väreissä ja myöskin sitten pienempänä, että jos haluaa semmosen vaihtoehdon. Pyritään siihen, että löytyy paljon kaiken näköistä, niin tuu tänne katsomaan, että ollaan me onnistuttu siinä. Meillä oli jossain vaiheessa toi osamaksuhommat ja tommoset tilijutut, niin oli oikein hyviä. Se antaa mahdollisuuksia asiakkaalle, ettei tarvitse maksaa heti. Ja ne oli suurimmaksi osaksi, siellä oli semmosia kamppiksi, että oli korottomia ja sitten oli pieni kulu. No, nyt saatiin vähintään yhtä hyvä vaihtoehto tilalle. He lopetti toimintansa Suomessa, niin saatiin toi osamaksumahdollisuudet. Tästä taitaa olla niin, että onko se 3 vai 4 tonnia asti, niin 3 tai 4 tonnia asti vuoden rahoitukset ilman korkoja. Eli se antaa mahdollisuuden vaikka sit ostaa sen 2-3 tonnin sohvan, niin panostaa siihen, mutta sit ei tarvitse maksaa heti. Kun iloa siitä on kuitenkin vuosiksi eteenpäin, niin se on pieni aika siihen käyttöön nähden. Niin antaa vähän lisää mahdollisuuksia. Laitetaan standeja vielä tänne vähän ympäriinsä, niin
on siitäkin sitten merkkimyymälässä. Niin. Se on hyödynnettävissä jo pelkästään myymälässä, ei saada verkkokauppaa sitä. Siellä on sanotaan, että ne tunnistautumiset ja muut on semmosia, että mikään välittäjä ei oikein tarjoa niin hyviä ehtoja verkkokauppaan kuin mitä he pystyy tarjoamaan myymälään. Mutta todella hyvä lisäys tänne verkkokauppaan. Myymälään. Laitetaan tän viikon, mä en tiedä tuleeko tästä 7-8 päivää mitä tuleekaan, mutta tän viikon video purkkiin. Mihin purkkiin? Älytön sanonta. Ei vaan mun mielestä ihan hauska, voi sanoa vaikka purnukka. Mut joo, mä otan tästä viimeisen videopätkä siihen, lisään sen tonne ja paketti, kokonaisuus saman pötköön ja YouTubeen. Ja jatketaan tätä. Ihan hauska juttu tämmönen mun mielestä on tosi kiva. Tykkää.